On herpestä pöytään ja tervetuloa uuteen kokkikouluosaan. Siihen tarvitset, mitä nyt seuraavaksi tehdään, niin nakkia, pippurihärkää, pippurista naudanpaistia, pepperonia ja lihapiirakkaa. Ensimmäiseksi otetaan tämä lihapiirakka täältä pussista. Sitten vähän aukaistaan, noin. Laitetaan nakkia. Laitetaan vaikka 2 kappaletta nakkia. Näin, ängetään sinne. Sitten siihen pippurihärkää. Sitten laitetaan sitä pippurista naudanpaistia. Näin. Ja sitten pepperonia. Laitetaan vaikka 3 palaa. Ja jos haluaa, niin voi laittaa sitä juustoakin siihen. Höylätäänpä siihen 2 palaa juustoa. Sen voi laittaa vaikka siihen ihan piirakan päällekin. Ja sitä voi laittaa niin paljon kuin itse haluaa. Noin, olkoonpahan se siinä ja nyt mikroon. Kun lihapiirakka on käynyt mikrossa sen 1,5 minuuttia, niin sehän on valmista. Ai ai ai. Tämä on lihapiirakka hampaallisen luikun tyyliin. Nauttikaa. Ei, ei muuta kuin kohti käkätintä, eli naamaa. Onpas kuumaa. Ai ai ai. Pepperoni on hyvä. Kyllä. Pistähän peukko, jos tykkäsit videosta ja kommentoi, jos haluat jotain kommentoida. Pysykää terveenä näin korona-aikana. Se on. Hei hei!